Kaupan pidejen perindolön selyttämine, kerdomukset tie vienan simpoziumas, dat vierin karjalazien Vasilkovan kirikön uvis kellos. Nämis datoizis tiemui svoilugija vasta ilmolpiesios karjalan heimo žurnalas. Uusi karjalan heimo kuvalehin numero piesi ilmah. Jalavan kaupa jatkau perinnehtä, uuvessa numerossa luvekkoa tai valkoisen erikoisista matkailunähtävyyvistä tai sen isännästä viiennen polven kauppiahasta Mikko Jalavasta. Työs huotta tietoa, miten vanha perinnehtä uusin tekniikka voi kulkea rinnakkain ja miten Jalavan kaupa kehittyy. Karjalan heimossa sua lukia kuusamalaisen pakolaisperheen lapsen Kyylikki Rieken kertomus sovan jälkeisestä elämästä Suomessa. Hänen vanhemmat olti kotoisin Pohjois-Karjalasta, vain vienalaisia juuria piti piluttua sotien jälkeen. Pakolaiskohtalojen teema jatkuu seuraavilla sivuilla. Lämsän kylä otti pakolaiset vastaan vuonna 1922 nimisessä artikkelissa. Sen pohjana on eläkkeellä olevan lehtorin, historian ja muamon kielen opastajan Helena Pallosaaren kertomus. Karjalan heimon uuden numeron seuraavana teemana on kirjallisuus. Karjalan sivistusseura julkaisi muistelmateoksen Otto Rannan muistelmat olla koko suvun arreh, ja ne tulla mukavaksi kaikilla vienalaisperheen elämästä kiinnostuneilla. Karjalan heimossa löytyy myös Venäjän puolesta juttuja. Pienen Tverin Karjalan Vasilkovan kylä sai kirkon kellon, arkkipiispa Leo Valoisen omin käsin. Seuraava artikkeli on Eila Pöllösen kirjoittama kertomus omasta matosta Jessoillan kylässä Anna-Lennittek Lindyiset Siemärven piel festivaalilla ja sen emännästä Zoe Saveljevasta. Myös suotta lukee tänä vuotena Tampereella pietystä suomalais-venäläisestä kulttuurifoorumista, uutisista Karjalasta ja viimeksi Olga Karlovan ja Eeva-Kaisa Linnan kertomusta elämästä Suomessa ja Karjalassa.